Tervetuloa Sipätkäpuolelle. Nyt olisi todennäköisesti viimeinen video näyttämään meikäläisen E39 korjaussarjassa ja ihan vaan sen takia, että mä oon lähdössä tuossa keväällä myyntiin ja tämä tilalle tulee vähän paremmin varusteltu ja isommalla koneella ja uudempi olemaan E39. Että en olisi muuten vaihtanut, mutta tuo nyt Petriltä jäi ylimääräiseksi semmonen, mikä vaatii vähän remppaamista, mutta on muuten parempi, niin mä vaihtelen tosiaan keväällä sitten kiertoa, mutta tosiaan lupasin siinä ensimmäisen videossa näytä, miten mä retrofittaan tämä monitoimiratin ja vakkarin tähän autoon, niin näytänpä nyt, että miten se tapahtuu. Ja se on tosiaan tuossa paikallaan, mitä oli kaikki niitä romuja siellä laatikossa, mitä asentaa, niin ensimmäiseksi niistä pistin tämän ratin paikalleen ja se lähtee ihan vaan sillä, että tuota takkaa pari torksiruuvia auki ja otetaan tämä päki pois ja sitten otetaan liittimet irti ja saadaan tuo päki irti. Ja sitten toki ennen sitä pitää tuo akukenkin ottaa pois, että ei vikakoodia sitten siitä, mutta tosiaan päki pois ja sitten tuosta kesketään tuo pultti auki ja saa ratin kiskastua pois ja ennen kuin se rati saa otettua, niin kannattaa avata täältä alhaalta nuo muovit, että saa liittimet irti ja sitten ei muuta kuin uusitti paikalla ja sinähän sitä koko rattia ei tarvitsisi vaihtaa, vaan pelkkä päki ja slipringi riittäisi, missä on nämä johoille ja kaikille ekstralle paikat, mutta mä vaihan tämän ratinkin, koska tässä on tämmönen hyvä nahkaruuri ja se alkuperäinen oli semmonen muovinen ihan pilalla oleva, mutta kumminkin ei siinä muuta kuin pistetään vaan uusi ratti ja päkihomma ja napit paikalle ja sillä selvä, että ei sen hankalempi homma, että siinä ei monta minuuttia mene. Ja sitten tuonne konehuoneen kylkeen pultataan kiinni se vakkarimoottori ja siitä vetään vairi tuonne kaasuläpäälle. Se vairi voi olla vähän kinkkinen pistää sinne kaasuläppään kiinni, mutta kyllä sinne menee. Ja sillä on ihan selvä toisen vairin paikka kaasuläpäässä, mihin se menee kiinni. Ja sitten kun vairi on pistetty paikalle, niin sitten päästäänkin asentelemaan näitä johtohommia. Jeppe, tuo ratinvaihto ja sitten tuo vakkarimoottorin laittaminen oli semmoisia vielä helppoja vaiheita tässä operaatioissa. Sitten tämä on se, ainakin varmaan monen muun mielestä hyvinkin hankala vaihe, mutta varsinkin tällä kun minä tosiaan vaan hätäisesti repäisin kaikesta autosta irti, mitä se oli varmaan takin unohinkin se ottaa mukaan, mutta tässä on tämä MFL-moduuli, mikä sitten tosiaan se rattinapit, rattinappeja käyttää tämän näin, että kaikki ohjautuu tämän kautta. Näitä menee sitten signali, täällä on tämä vakkarin boksi, sitten tähän liittyy, täältä tulee nämä johot rattinapilta tänne MFL-boksille tästä liittimestä. Sitten täällä on se itse vakkarin moottorin liitin ja sitten vielä hoksasin vasta jälkikäteen, että tämä on se vanha mallin vakkari, missä siellä ratissa on se, mikä se poisen nappi, se nolla, niin se on pelkästään nolla, eli se vakkari menee päälle erikseen napista, mikä on tämä listassa täällä. Ja sä oot oikein hyvää tuoda, että tämä lista kyllä sama värinen mitä täällä autossa, että tarvitsee kaivertaa tätä koloa tällä. Ja tästä tosiaan vähän välitä puuttuu johtajia ja sitten itse asiassa taitaa vielä puuttua tuo kytkinpolkimen nappi kokonaan. Sitä mä unohdin ihan kokonaan ottaa pois, mutta mitähän saa ostettua, niin pitää pistää. Ja sitten tosiaan tästä pitäisi nyt kaikki ylimääräinen johto irrotella pois ja katsoa mihin tää kytketään. Ja tämä kytkeminen on aika helppoa, vaikka mä en tosiaan ottanut ollenkaan kuvia tai mitään mitä on kytkettynä, mutta onneksi tuolla Pemarilla löytyy tissistä kaikki sähkökaaviot. Ne on varmaan saksalainen taas ajatellut, että miltä se tissi kuulostaa suomalaisesta, mutta kumminkin niin tässä voi esimerkiksi sähkökaavioita, niin saakohan näistä selvää. Näin, niin tässä on tosiaan tämä Cruise Control moduulin kytkentäkaavio ja tätä on sinänsä saattaa olla aluksi vähän hankala hahmottaa mitä kun nämä kaikki on niin erillisten linkkien takana miten tämä toimii, mutta tässä on tosiaan se boksi ja täältä nyt näkyy, että täältä menee keltamusta johto menee tälle MFL-moduulille, eli varmaan mikähän se on tuossa on keltamusta johto, eli tämä tosiaan ohjaa tätä näin, tai siis tämä ohjaa Cruisen boksia tämä johon kautta, niin se on tuossa, eli sille periaatteessa vaan pitää erottaa tuossa seasta, sitä ei tarvitse yhtään mihinkään. Sitten täällä on lukettu tämä pinnistä 21 menee Blaurot, eli onko se nyt sinimuspunainen johto, menee jarruilla kytkimelle ja sitten täällä näkyy tämmönen liitospiste tuolla välillä, eli tuommoinen X181 ja se käytännössä tarkoittaa, että tämä ei ole suora johto, vaan sillä on semmoinen liitirima jossain tuolla koelava alla ja tästä nyt jos klikattaisiin tuosta linkistä, niin missähän mulla oli se? Tuolla esimerkiksi se näkyy, tämä on eri liitin kyllä, mutta saatte idea, eli se, tämä näyttää, että missä tämmönen liitirimen johto, eli käytännössä tuohon johon päähän vaan siinä olisi voinut tosikin nätissä vaan nykäistä se liittimen irti liitirimasta, mutta
Mä voin tuohon johon päähän vaan semmosen pikkusen apikon pistää kiinni ja takata tänne liitirimmaa mihinkään. Kyllä se mennään aina yhteen rimmiin samanvärisiä johtuja, niin kuin saattaa justiinsa olla. Mikähän tuo on, varmaan tuo jarruolokytkimen signaali menee useampaan paikkaan, niin se on niin jaettu tuota. Niin täällä tosiaan nähdään, että missä se on se paikka ja sitten noista väreistä muuta pystyy tarkkaan päättelemään mikä se on, niin sinne vaan takataan ja sama juttu sitten täällä eteenpäin, eli täällä on sitten instrument clusterille menee, eli mittaristolle SVVS. Tässä luen mikä se on, mutta mä tuosta väristä pystyn melkein sanomaan, että se on tuo noppeussignaali. Eli mittarista tulee noppeussignaali, silloin taas tämmönen X188, mistä jaetaan. Jossakin siellä se taas tökätään sinne. Sitten näköjään EVS-boksille menee suoraan johto, eli sinne pitää liittimeen tökätä kiinni se. Ekulta tulee moottorikierrosluku, siellä on taas oma liite, mistä se on jaettu. Täältä menee taas mittaristolle suora johto. Mulla on täällä itse asiassa tällaisessa 2 mittarista jo liitintä. En muista nyt kumpi on kumpi, mutta kumminkin niin täältä pitää mikä tuo johto onkaan, niin nykäistä pois ja työntää sitten tuonne auton omaan mittaristoon ja niin päin pois. Ja sitten täällä on sitten taitaa olla tämä napin kytkentä sitten. Oikeastaan hyvin yksinkertaista, eli muista taas olla maahan menee tuo johto. Sitten valomoduulille GR, eli tuo on käytännössä tuo taustavalaistuksen, kaikki mittariston taustavalaistuksen johto. Se jaetaan tuolta jostakin liittimestä, itse asiassa tuo just nyt se liitin mikä on, ja sitten tuo menee suoraan cruiselle, eli se varmaan vain erotellaan tuolta. Ja sitten tosiaan, että mihin vielä nämä boksit pistetään täällä kiinni, niin sitten tissistä myös löytyy niittenkin paikat, että mihin ne niitä käytetään, niin kuin tuossa näkyy tuo cruisen boksi tuolla kyljessä. Periaatteessa, että vaikka en ole yhtään katsonut miten ne on kytketty, niin että näille tissin ohjeilla saadaan vaan viriteltyä paikalleen, mutta tosiaan ihan vain semmonen ohjelmanumero, että pitää tästä kaikki ylimäärin, kun tämä releikki joku, minä en tiedä mikä rele se on, tää ei varmasti tässä tarvi, niin revitään kaikki ylimäärin pois ja sitten ruvetaan tänne autoon kytkemään paikalleen. No niin, olisiko se siinä, ja tähän lopuksi nyt jää yllättävänkin paljon tämmöisiä johtoja, mitä pitää kytkiä, että tää on nyt aika simppeliä, koska nämäkin menee vähän niinku väriin ja loput maihin, eli täällä on vaikka 3 tämmöstä mustaruskeita johtoa, nämä menee kaikki samaan paikkaan. Sitten tässä vaikka tämän väriset johot, näin nämä menee samaan paikkaan ja niin edespäin. Täällä on aika paljon samanlaisia johtoja, eli tää nyt ei käytännössä jää, no on tässä nyt jokunen johto, eli näille pitäisi löytää käytännössä tuolla autossa paikka. Ja joo. Ja tosiaan oli aika vittumaisen tempun Pemari tehnyt tässä tulipellin ohituksessa tai läpiviennessä, kun oli tosiaan normi kumilutku, mikä vittu läpivienti siinä onkaan. Sitten oli tosiaan sen päälle paksu kutissa sukka ja sitten se oli jotakin kuumaliimaa niin suruttu täyteen. Se oli aivan tonne umpina nippu, niin ja viiltää auki ja kuumen pohjattimella lämmittää, että nämä johot päälle. Mä vähän ihmettelinkin, että miksi mä saanut näitä johtoja erikseen sillä autossa veettyä, että näköjään sen takia, että tää varmaan siinä kumissa nyt kun oli viskasin. Tosiaan kun tämä oli sellainen vähän vittumainen kapitsu, niin pitää varmaan niin tehdä tuo reikä ja sitten siitä pukata läpi nuo johot, että saa tästä läpi, koska tätä ei ole mitään järkeä autossa purkaa, mutta eiköhän se sillä lailla saa, että tämä helpottaa, jos mä vielä ottaisin täältä nämä pinnit pois täältä liittimestä, niin pääsee helpolla tämän kanssa sitten sieltä. Mutta joo, pitää tänne autoon pistetään seuraavaksi ja en tiedä kuinka hyvin mä saan sitä kuvattua tuolla, mutta
Tää nyt jotakin näyttää sitten siitä tämä systeemin paikalle laitosta. No niin, nythän se on siellä kytkettynä ja hei, ihan niin kuin mä niin suunnittelin, vaan on siellä kumminkin laitettuna. Eli ensinnäkin tuossa on tosiaan tuo liitin ratilta. Se on niin tosiaan otin suoraan se uuden johtosarjan pätkän niin liittimen ja vaihon vanhasta tuon töytin johon pinnin tuohon sisään. Se on sillä selvä, eli on kaikki muut niin uutta tuossa liittimessä. Ne lähtee ne johot sitten noin luikertelemaan tuonne suuntaan eteenpäin. Muuten tosiaan uutta ne luikertelee tuolle MFL-boksille ja niin tosiaan sanoi, että tiesin mihin se tulee kiinni, mutta sitten tosiaan hoksannut sitä katsoa, niin täällä on alla tuo EVS-boksi näköjään. Autoissa, missä on tämä vanhan mallin nappirattiikka, on tämä boksi erikseen, uudemmissa tätä boksia ollenkaan. Tuossa on tämä boksi, niin tämä EVS-boksi on silloin tuolla toisella puolella autoa, logeboksin takana, niin ei nyt sitä rupea sinne saatana siirtämään, niin tämä MFR-boksi on sitten vaan nyt tässä pistetty tähän lippusittelyyn nyt kiinni välikästi tähän EVS-boksista. Pitää varmaan 2 teipillä pistää se tuohon oikeasti, mutta sinne tosiaan menee nuo piuhat tuolta. Sitten tälle sai virtaa, mikä tuolla näkyy se liitinkisko, mistä puhuin, tai ehkä näkyy. Kumminkin tuolta se saa virtaa ja maata saa sieltä ja sitten tämä sitten yhdistyy sinne i-pussiin, eli informaatioväylään, niin se löytyy suoraan tätä EVSn johtosarjasta, niin tarvinnut pitkälle vettä sitä johtoa, että mä olisin pätkinyt muutenkin lyhyeksi, niin se on sieltä ja sitten tosiaan oikeastaan tai muualle tuo, eikö yhdistyy sitten vielä täällä tämä sama liitinkisko mikä oli, niin täällä on myös tuon sisätilavalaistuksen kisko, se yhdistyy sinne, eli saa niin noin nappirotelle tulee valot sieltä, mikä se on se valorima siellä ja sitten tosiaan siihen menee tonne vakkarin boksille ja se löytyy sitten täältä, ehkä jos se näkyy tuolla jonkin verran. En tiedä tarkentaako kamera, mutta siellä se tosiaan on tuolla omalla paikallaan. Sieltä tosiaan lukertelee sitä ihan orkkisreittien tuonne konehuollon puolelle, että se on niinku ihan alkuperin, mutta sitten oikeastaan juuri mitään muuta ei olekaan. No on se mikä sytyttää mittaristolle valoa oikein, mutta sitten mä katson ne johot, olisi käytännössä kaikki muut pitänyt mennä iso nippu tonne toiselle puolelle autoa ja sulakeboksin taakse, niin en pistänyt vaan suoraan vein tonne mittariston taakse ne piuhat ja kytkin sinne, koska siellä löytyy samat linjat mitä sulakeboksin takkaan, niin säästyi hirveältä johtojen vetämästä sitä kautta. Ja sitten vielä tosiaan tämä nappi täällä vakkari, eli se tosiaan tästä menee päälle ja pois. Ja tämäkin tosiaan maata ja tonne vakkariboksille piuha ja sitten sinne valokiskaan menee piuha tästä näin. Niin se on sillä kytkettynä ja sitten vielä tonne soittimen taakse nakkasin tuon sen i-bus-paliikan, eli millä pitäisi nuo rattinapit ruveta pelaamaan, koska aikaisemmin tässä nyt ei ollut rattinappeja, niin ei sitä ollut paikallakaan, vaan nyt nakkasin, niin kokeilepa miten pelaako tuohon sekä ollenkaan, eli virtoja päälle, noin. Tässä ensimmäisenä testinä tämä sisäilmakieto, eli painetaanpa siitä, se pelaa, eli ainakin jotakin nyt pelaa, niin tuossa tosiaan ei oikein, en ymmärrä miksi tässä ratissa on sisäilmankierron nappi, mutta ei nyt kumminkin ova. Sitten testataanpa syttyykö tuo vakkarin nappi. Joo, siellä syttyy vakkari. Tähän nyt tässä paikallaan pysty testaamaan tuon kuveen, mutta näyttää tonni aika vakkariminen päälle, että se on suurin piirtein oikein, että se on paikalla. Ja nytköhän tuo soitikin käynnistyy. Laitapa käynnistyä sieltä. Tapauksessa. No niin. Hampaan märkivä tulehdus. Sehän pelaa, eli menee volyymi pienemmälle ja isommalle siitä. Ja sitten pitäisi sillä radiokanalin vaihtoa, joo. Kyllä. No se pelaa. Tämä on jo aika hyvällä mallilla, eli kaikki pelaa ihan suorilta, eikä tarvita mitään taistelemakaan. Ja seuraavaksi vielä nuo johot pistää nätiin paikalleen, kun on nyt vielä miten sattuu sekaisin tuolta, kun mä sain testattua tuo pelaava. Käydään vielä kokeilemassa ajamalla tuo vakkari pelaa ja sitten voidaan pistää kaikki kiinni tuonne lopullisesti. Elikkä vakkari päälle, se syttyy. Sitten painetaan tuosta. No niin, meillähän vittu kun tämä ei nyt tarkenna tonne mittaristoon, mutta meillähän vauhti pysyy siinä. Ruppeeko kasvamaan? Joo, kasvaa. Hyvä. Sitten pistetäänpä pois päältä, mennäänkö pois päältä? Hyvä, menee. Ja sitten vielä pistetään resumea.
No sehän pelaa sekin. Joo niin. Ja vielä menee hitamaksi vauhti. Menne. Joo niin, perkele. Meillä toimii joka ikinen nappi tässä, että tämä on hyvällä mallilla. No niin, ja nyt useita viikkoja myöhemmin sitten kaikki on edelleen pelannut ja aika paljon tullut käytettyäkin tätä rattinappeja, näitä volyyminappeja, vakkaria ja sun muuta. Ja siinä tosiaan vielä se puuttuva kytkinpolkimen napi, ja sehän tosiaan kyllä pelasi ilmankin sitä, kun oli vain johot kytkittynä yhteen. Automaattissahan sitä koko kytkintä ei ole, vaan se on suoraan johotena yhdessä, mutta lisäisin tosiaan sen, että se ei hetken aikaa sillä nostele moottorikierroksia turhaan, kun painaa kytkintää se pelaa. Menee suoraan pois päältä, kun kytkin laittaa, mutta siinäpä se oli, että semmoinen operaatio se kytkiä paikalleen, ja eiköhän se sillä nyt tämä auto mene loppuun asti meikällä.